tärkeä meille tietysti. Ja pitää muistaa, että kansalaispalautteen mukaan tällä naputella on liian kovalla äänellä. Laitamme tuon pehmusta. Näin. Ja kokous avataan ja todetaan ensinnäkin testi-ilmoituksia. On valtuutettu Aarne Mustonen ja varaa. Ensinnäkin hyväksyttelee esteilmoitus ja sitten varalla varavaltuutettu Jyri Puustinen läsnä. Todetaan läsnäolijat siis. Todetaan, että läsnä 43 valtuutettua. Näin ollen valtuutettujen lukumäärään voitaneet kutsumistapaan nähden kokous on laillisesti kootut ja päätösvaltainen. Pöytäkirjan tarkastajiksi esitän tähän kokoukseen valtuutettuja Liina Grönlund ja Jorma Aro. Valittaneen valittaneen.